Isä Marko sekä pojat Tomi ja Jesse Kangas muodostavat tiiviin porukan. Yhdessä kolmikko on harrastanut kilpa-autoilua noin 10 vuotta. 10-vuotiaasta lähtien pojat ovat kulkeneet isänsä matkassa jokamiesluokan kilpailussa ympäri Suomea. Kun ikää oli tarpeeksi, istuivat he kuskin paikalle itsekin. Nyt isällä ja pojilla on uusi projekti käynnissä. Tämä ralliautoiluhan on ollut mulle jo pitkäaikainen haave, että joskus olisi mahdollista ajaa rallia. Pojillakin oli kauhean palava halu lähteä kokeilemaan jotain muuta. Ja ne rupesi ehdottaa oikeastaan mulle sitten, että mitä mä olisin mieltä, jos vaihettaisiin ralliautoilun puolelle. Sitten me päätettiin niin, että jos kokeillaan myydä kaikki nämä jokamiesluokan autot pois ja katsotaan paljonko niistä saadaan rahaa ja koitetaan hommata se loppurahoitus jostain niin kuin 3 pekkaan, niin se ei tule kellekään kovin isoksi. Ja näinhän me lähdettiin sitten toimia. Siitä oli suunnilleen varmaan vajaa kuukausi ehkä siitä, kun eka kerran oltiin puhuttu, niin meillä seisoi tämä kilpa-auto jo pihalla. Kuinka kolmikon välinen yhteistyö on sujunut? No kyllä se hyvin menee, niin yhteistyö toimii ja niin siinä ei ole mitään ollut ongelmia vielä, mutta on meillä niin luonne semmoinen, että pikkusen voi olla, että välillä tekee tiukkaa, mutta kyllä me ollaan niin hyvin pärjätty, että ei paremmin nyt ole voinut mennäkään. Ehkä enempikin tulee niitä väittelyjä ynnä muita, niin tulee silloin, kun täällä sitä autoa ruuvataan. Ja ennen kisoja, kun tehdään, niin silloin tulee niitä väittelyjä, erimielisyyksiä ja saatetaan huutaakin ja näin. Mutta sitten kun lähdetään sinne kisapaikalle, niin se jotenkin rauhoittaa meidän kaikki. Että vaikka siellä ehkä tulee niitä ongelmia ja tällä lailla näin, niin se ei samalla lailla, me ei ruveta siellä käyttäytyä, kun me käyttäytytään sitten täällä kotona tallissa, kun me ruuvataan tätä autoa. Ensimmäisiin rallikilpailuihin kolmikko lähti hakemaan kokemusta. Me ei pantu mitään tavoitteita siitä sillä lailla, että paineita kellekään. Että jos tulee virhe joku, se tulee virhe ja sillä siistiä. Niin tavoitteena oli, että ajetaan kilometrejä nyt alle tällä autolla. Opitaan sitä hommaa ja tuo automaaliin. Ja siihen tavoitteeseen me päästiin. Seuraavissa kisoissa on Tomin vuoro ajaa. Nyt tuo edellinen kisa isäntä ajoi ja mä olin siinä kyydissä kartalukijana. Ja nyt seuraavaa on se Kokkolan rintti, että sinne pitäisi lähteä. Että siellä ajaa isäntä ja minä, että siellähän pystyy molemmat ajaa. Että seuraava ralli, niin mä sillä ajan ja ehkä sitten Jesse tulee kyytiin tai sitten isäntä lähtee. Mutta mä ajan nyt ainakin seuraavaksi.